No se on Miika taas, moro. Mä ajattelin käydä tänään läpi vähän erilaisia punnerusvariaatioita, mitä mä itse teen ja teetän tuolla voimistelusalilla, niin nyt suoritetaan ne täällä kotioloissa. Ei muuta kuin tuonne olkkarin puolelle ja menoksi. Aloitetaan harjoitus hitailla punneruksilla. Lasketaan alas mentäessä 5 ja ylös tultaessa hitaasti 5. Suoritetaan leveällä, normaalilla ja kapealla asennolla. Suoritetaan myös leveä, normaali ja kapea punnerus normitempolla. Seuraavana meillä vuorossa timanttipunnerus, saranapunnerus, ninjapunnerus, rokipunnerus pikkasella hypyllä, iguaanipunnerus, toistetaan molemmilla käsillä, läpsypunnerus, teräsmiespunnerus, heitetään käsiä eteen, yhden käden punnerus, toistetaan molemmilla käsillä. Seuraavana vuoro on salilla tehtävä palikkapunnerus, mutta tässä tehtynä kirjapunnerus. Otetaan kirja ja punnerretaan ja hypätään puolelta toiselle. Ei suinkaan sohvaperuna, vaan sohvamittari. Kävellään eteenpäin ja tehdään punnerus. Itse toistin tämän liikkeen 10 punnerruksella. Viimeiset rupes tekee jo aika tiukkaa reenin päätteeksi, mutta vielä jaksettiin painaa rinulipunnerus eli rintalihakset. No niin, saatiin punnerusreeni läpi. Palikkaa tosiaan toistomäärät oman tason mukaan ja voitte helpottaa liikkeitä laittamalla polvet maahan. Jos sä tän vedät läpi, niin sit sä voit sanoa sano T, sano I, sano K, I, S, O, T, I, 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 K, I, S